Morjesta päivää. Nyt mä haluan esitellä sulle lohiperhojen sidontasetin. Mitäs tää setti sisältää? Elikkä me on haluttu rakentaa setti, mistä löytyy kaikki materiaalit ja koukut sekä putket seuraavien tehokkaiden lohiperhojen tekemiseen. Elikkä täältä löytyy materiaalit pisaraputkeen tehdylle putkiperholle. Pisaraputki tuo pikkasen painoa. Todella elävä, tehokas kalastava sidos lohen pyyntiin ihan pohjoiseen sekä sitten etelämmille lohivesille. Sitten täältä löytyy Nutria-perho, mikä on tehty rämemajavasta. Se legendaarinen musta punaisella täkillä. Herkkää eloa, todella tehokas lohiperho ja helppo sitoa. Tehty klassiseen 2-haarakoukkuun. Sitten täältä löytyy materiaalit putkiperho, mikä on tehty muoviputken päälle vihreällä ja mustalla siivellä. Tätä perhoa voidaan heittää ihan perinteisin perhovälineen tai sitten puntin kanssa spinfluga-tyylillä. Eli oikeata tapaa ei ole. Tehokas, todella elävä sidos lohenkalastukseen. Ja sitten on vielä materiaalit löytyy Ollis Rymp nimiseen katkaperhoon. Eli tää on tehty Eumerin messingisen katkaputken päälle. Tässä on rämemajavasta tehty pyrstö ja siipi. Tällä saadaan eloa ja tehokkuutta kalavesille. Ja paljon tämän tyylisiä perhoja käytetään Suomen ulkopuolella, Skotlannissa, Norjassa, Ruotsissa ja aina Pohjois-Amerikassa asti. Mutta kaikkiin näihin perhoihin löytyy materiaalit täältä meidän materiaalilaatikosta. Täällä on sidontalangat, täällä on messinkiputket, muoviputket, viidakkokukansilmät, löytyy pikaliima, kimalteet, putkiperhot, neula. Täällä on duppinki, on rämemajavaa, on häkilävärkkiä, on koukut sekä putkiperhoihin että koukkuperhoihin. Löytyy lohikoukkuja 5 kappaletta 2-haarasia. Täällä on ketuhännät, täällä on konarit. Kaikki materiaali, mitä sä noitten edellä esitettyjen perhojen tekemiseen tarvit. Me on haluttu tehdä tää perhojen sitominen helpoksi sulle. Meillä löytyy YouTube-kanavalta jokaisesta perhomallista yksilöllinen sidontaopetusvideo, kuinka se perho tehdään. Täällä on QR-koodi, mitä voi heti kännykällä näpäyttää siihen. Se antaa suoran linkin sidontaohjeisiin, mutta YouTubesta löytyy ihan hakemalla perhon nimellä Eumerin YouTube-kanavalta. Kannattaa tilata se kanava, niin sieltä löydät sitten muuta informaatiota, mitä jatkossa tulee. Tää paketti ei sisällä perhonsidontatyökaluja. Me haluttiin tehdä perhonsidontatyökalusetti erikseen, jotta sun ei tarvi niitä montaa kertaa ostaa. Eli ostetaan perhonsidontatyökalut ja sitten vaan erilaisia materiaalilaatikoita, mikä sulle sitten mieluisin onkin. Mutta tällä lähtee lohiperhonsidonta helposti käyntiin, ei muuta kuin oikein mukavia hetkiä sidontapenkin ympärille.